Kalaparvi liikkuu kuin se olisi elävä olento. Ja elävistä olennoistahan se koostuukin, mutta miten ne tietävät, miten uida niin, että koko parven yhtenäinen liike syntyy? Eihän kaloilla ole välineitä yhteydenpitoon parven toiselle puolelle. Matemaattinen mallinnus on hyvä tapa tutkia parviliikettä. Tässä videossa näytän, miten se tehdään. Parven uiminen kolmessa ulottuvuudessa vedessä on aika hankalaa laskea ja näyttää. Siksi tehdäänkin tässä nyt tämmöinen yksinkertaisempi kaksiulotteinen tilanne. Ajatellaan, että kalat uivat matalassa lammessa, jota me katsomme suoraan ylhäältä päin. Matemaattinen parvimalli on oikeastaan tietokoneohjelma, joka piirtää kuvia kaloista eri ajanhetkille. Ohjelma pitää kirjaa kunkin kalan sijainnista, nopeudesta ja uintisuunnasta. Jotta saataisiin video, tarvitaan jokaiseen sekuntiin 30 kuvaa, johon kalaa aina siirretään edellisestä sijainnista pieni pätkä sinne sen uintisuuntaan. Tässä on hyvin yksinkertainen esimerkki. Laitoin 25 kalaa tämmöiseen 5x5 asetelmaan ja kaikkien uintisuunta on tuonne oikealle päin. Tämä nyt voisi olla videon ensimmäinen kuva ja sitten tuosta otetaan askel oikealle, askel näin. Kuva kuvalta voidaan video rakentaa. Mutta tämähän nyt ei ole vielä kovin kummoinen parvikäyttäytyminen. Siihen tarvitaan vähän enemmän. Paremmassa parvimallissa jokainen kala tarkkailee lähiympäristössään olevia muita kaloja ja ohjaa käyttäytymistään niiden mukaisesti. Kolme sääntöä tarvitaan. Ensimmäinen sääntö on, älä törmää muihin. Katsotaanpas, miten tämä sääntö 1 vaikuttaa tähän punaiseen kalaan tässä pienessä parvessa. Ensin katsotaan, että ketkä on nämä lähinaapurit, keneen pitää varoa törmäämästä. Ja sitten etsitään, että missä suunnassa olisi vähiten näitä naapureita. Tuolla 1, tuolla 2, peräti 3, 2, 1, ja tuolla ei ketään, ja sitten vielä tuolla suunnassa 1. Valitaan sitten se suunta, missä oli vähiten, eli nyt ei ollut ketään tuolla. Siirretään kalaa vähän sinne päin. Ja näin nähdään, että tästä alkutilanteesta päästäisi tähän ja näin tuo kala varoo törmäämästä lähinaapureihin. Katsotaanpas, miltä näyttää nyt tämä älä törmää muihin sääntö. Ja tässä mä oon laittanut nytten taas 5x5 kalaa ja satunnaiset uintisuunnat jokaiselle. Siinä ne nyt ui eri suuntiin ja kyllä ne nyt niinku väistää toisiaan silloin, kun ne törmää, mutta eihän tämä nyt varsinaisesti vielä mitään parvikäyttäytymistä ole. Kokeillaan vielä toinen älä törmää muihin säännön testi. Tässä mä laitoinkin kaikki kalat uimaan kohti keskipistettä. Ja sinne ne ui, kauheasti tulee törmäyksiä, hirveästi väistelyä, mutta taas näiden väistämisten jälkeen kaikki kalat vaan ui omaan suuntaansa, että tämä ei nyt vielä varsinaisesti ole parvi. Törmäysten jälkeen jokainen kala vaan ui sitä omaa reittiään eikä sitten enää välitä muista. Parvikäyttäytymistä varten tarvitaan lisää sääntöjä. Otetaan toinen sääntö. Pysy muiden lähellä. Katsotaanpas, mitä tämä sääntö 2, pysy muiden lähellä, tarkoittaa tälle punaiselle kalalle tuolla keskellä. Ensin otetaan taas lähiympäristö esiin. Katsotaan, ketä siihen kuuluu. Ja tuossa on mustalla pallolla merkattuna näiden lähinaapurien keskipiste, sijaintien keskiarvo. Ja siirretään meidän punaista kalaa pikkusen sitä kohti. Tämä lisää tätä parven yhdessä olokäyttäytymistä. Eli lähtötilanne tällainen ja lopputilanne tällainen. Mikä on pelkästään tämän toisen säännön vaikutus parven käytökseen? Jälleen satunnaiset suunnat. Kalat kääntyy heti kohti keskustaa ja sinne ne jää pyörimään. Tämä nyt ei ole kovin kummonen parvikäytöksen malli. Entäpäs jos otamme käyttöön molemmat nämä säännöt? Pysyttele muiden lähellä, mutta varo törmäämästä. Saadaan tällainen käytös. Taas mennään toisiaan kohti. Väistellään. Ei mennä ihan lähelle ja siihen ne jää hyörimään. Tämäkään nyt ei vielä ole ihan sitä, mitä haetaan.
tarvitsemme kolmannenkin säännön. Ui samaan suuntaan kuin lähinaapurisi. Katsotaanpas läpi tämä kolmossäännön vaikutus tämmöiseen punaiseen kalaan tuossa parven keskellä. Jälleen ensin katsotaan ympäristö, eli kiinnitetään huomiota vain noihin lähellä oleviin naapureihin. Sitten korjataan uintisuunta samanlaiseksi kuin niillä. Ja alkutilanteesta tämä, päästään sitten lopputilanteeseen tämä. Mikä on tämän kolmannen säännön vaikutus yksistään ilman niitä kahta muuta sääntöä? Kalat uivat toisiaan kohti, kääntyivät vähän niin kuin samaan suuntaan, mutta saman suunnan löydettyään etenevät luonnottoman jäykästi. Taitaa olla aika laittaa kaikki kolme sääntöä mukaan parvimalliin. Toisiaan kohti mennään. Ja nyt kalat alkavat muodostaa parvimaista käytöstä ja uiskentelevat toistensa seurassa, vieläpä pyrstö vipattaen. Nyt kun parvimalli toimii kolmella säännöllä, voimme laittaa altaaseen lisää kaloja. Heti miten ne järjestäytyvät ja alkavat liikkua parvimaisesti ja kulkevat nyt sitten minne kulkevatkaan ruudun ulkopuolelle. Esimerkiksi tässä laitoin kalat varomaan törmäystä hieman pidemmän matkan päästä. Saamme vähän laajemman parven aikaiseksi näin. Nämä videothan ei suinkaan syntynyt ihan ensimmäisellä yrityksellä. Tuossa koodailun varrella oli aika monta vaihetta ja aivan ihmeellisiä välivaiheita syntyi siinä. Mä laitan tässä muutaman ihan teidän huviksi katsottavaksi, että minkälaisten vaiheiden kautta nämä parvimallivideot oikein syntyikään. Ja muistakaahan kaikki lukioon menijät, ottakaa pitkä matikka. Se kannattaa!